kiristää. Nyt kiristää hermoja. Ai, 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 ai. Tiedättekö minkä takia? Joo, sepä selviää tässä kohta puoliin. Mutta lauantai-ilta ja testihän sitä taas täytyisi tehdä. Tällä kertaa testissä Puijon pizzerian Puijo kiekko. Ja tässähän täytyisi olla pepperonia, ananasta, aurajuustoa. Ja, niin, jalapeenoja. Mutta minäpä rupesin tuolla pizzerian sisällä, kun siinä on mahdollisuus lisätä, onko siinä nyt oregaanoja, mustapippuria, kun siinä nyt oli, ja tapaskoa myöskin, ja olihan siinä paljon muutakin. Niin minä rupesin siinä, että jos mä oregaanoja ja sitä mustapippuria pikkusen laitan, ja tapaskoa, aukaisin tämän pizzan, niin niinpä, nämäkö niitä jalapeenoja on. Perkule. Nyt on pinna tiukalla. Stana. Joo. Eihän nämä niitä jalapeenoja kyllä todellakaan ole. Otin sitten näitäkin, mutta näköjään turhaan, kun tässä jo niitä on. Että tästä nyt kyllä lähtee jo yksi piste pois ihan ilman maistamistakin, kun ei ole oikeita jalluja. Perkuleen. No, ei kai tässä nyt murinat auta. Minäpäs repäisen tuosta muutamat slicit, niin pääsee sitten testailemaan. Jees. Tapasko sinä ainakin nimittäin on suutuspäissäni rumpsuttelin melkein. Ei sitäkin ihan puolta pulloa meni, mutta kumminkin. Joo. Mutta piste kyllä lähti nyt ihan jo sen takia, kun ei ole oikeita jalluja. Hermoni hieman leppyisivät tässä tätä kiekkoa maistellessa ja testaillessa. Tämä nimittäin maistuu kyllä aika helvetin hyvälle. Joo, tapasko laittoi siihen sitten ja olikohan se mustapippuria. No, jotain se oli kumminkin, ja sitten oreganoa. Vaikkakaan oikeita jalluja ei ole, niin on tää kyllä. Tää on 4/5, koska piste lähti pois oikeiden jalapeenojen puutteen vuoksi. Oikeat jalapeenot loistavat poissa olollaan. Niin maksimipistet on silloin 4/5. Aivan helvetin hyvää pizza kyllä muuten. Tietenkin ananas. Kuuluuko se pizzaan? Siitä on varmaan monenlaisia mielipiteitä. Mutta kyllähän se ananas nyt toimii silleen ihan hyvästi. Pizzassa. Joidenkin mielestähän ananas ei pizzaan kuulu, mutta en mä nyt tiedä, kyllä se on ihan jees. Reunat on pikkusen
pikkusen tota väriä ottanut, mutta niihin sen pitää ollakin. Rapsakat reunat ja näin päin pois. Hyvä. Siitä sitten sokaa solaa. Onkin muuten aivan järkkynälkä. Mitähän se kello oli aamupäivällä? Olisiko ollut 10:30 maita? Nappailin tota vähän aamupalaa, mutta sen jälkeen ei kyllä tullutkaan syötyä yhtään mitään. Että kyllä tässä pikkuhiljalleen rupeaa niin kuin nälkä olemaan. Mutta Puijon pizzerian Puijo kiekolle jalapeenojen puutteen vuoksi 4/5. Muuten olisi ollut 5/5. Oh, hyvä pizza. Kyllä. Tämmöinen testi näin lauantai-iltana. Siellähän muuten parissa on kello 18:57. Niin se putous alkaa 7:30. Niinkö se on? Niin se taitaa olla. Montakos hahmoa siinä on jäljellä? Onko siinä 3? Niin, 2 vai 3, kun sinä? No, kumminkin. Täytyy tässä pikkuhiljalle lähteä kotia kohti. Anteeksi. Kotia kohti kurvailemaan, niin kerkiä katsomaan putousta näihin puijomaisiin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.